Terve Kaija. Terve, terve. Niin. Kuulitko mun ääneen vaikka mun... Kuuluu ihan selkeästi jo. Hyvää huomenta Kari-Pekka ja Kaija. Huomenta Petteri. Huomenta, huomenta. Meitähän on kovasti täällä ja koko ajan numero vaan kasvaa. Kuinka suureksi ajattelette, että tuo numero tuosta vielä nousee? Iida, mikä meidän on odotusarvo tälle tilaisuudelle? Ilmoittautumisia meillä on 150 suurin piirtein. Oho, oho. Eli kyllä luvun pitäisi vielä tuosta hiukan kasvaa. Nyt alkoi jännittää. Sitä mukaan, kun lisää ihmisiä liittyy tilaisuuteen, niin tulee myöskin lisää odotuksia, joita kertyy onlineina tuohon ruutuun. Mä menen vielä vähäksi aikaa piiloon, niin ne häiritsee. Oikein hyvää huomenta kaikille. Mun kello niin tietokoneella näyttää tasan 9, niin voidaan varmaan pikkuhiljaa aloitella. Mun nimeni on Kaija Rai ja toimin erityisasiantuntijana VATE-säätiössä ja olen tämän aamupäivän keskustelun johdattelijana tässä teidän kanssanne. Tuonne chattiin on ilmestynyt teille jo mahdollisuus kommentoida Mentin kautta tämän aamupäivän odotuksia ja sinne kertyy kommentteja koko ajan lisää. Voitte niitä sinne vielä kirjoitella, niin mä käyn tässä näitä käytännön asioita alkuun ensin läpi. Tuonne on myös laittanut meidän tapahtumakoordinaattori Iida Mikkola ohjeita tämän päivän webinaarin juoksuttamiseen. Meitä on tosiaan aika paljon tänne linjoille tulossa, niin pidetään ensin lähtökohtaisesti kamerat ja mikit kiinni, mutta chattiin voi kommentoida tässä pitkin matkaa ja niitä kysymyksiä sitten mahdollisuuksien mukaan sieltä poimitaan. Tämä tilaisuus tullaan myös tallentamaan ja aikanaan sitten tallenne tulee VATESin YouTube-kanavalle tekstitettynä, kunhan siihen vaiheeseen päästään. Tämä VATESin ja Kiipulan yhteinen webinaarisarja tavoitteena työllistyminen järjestetään jo neljännen kerran. Tästä on tullut meille semmoinen mukava yhteinen keväinen perinne jo, koska kerran näin monennen kerran järjestetään, niin onhan se silloin jo perinne. Ja tämän webinaarisarjan tarkoituksena on koko ajan ollut se, että poimitaan yhteisiä teemoja ja yhteisiä haasteita sekä opintojen oppilaitosten että sitten työllisyyden hoidon näkökulmasta. Ja asioita käsitellään erityisen tuen kannalta ja kohderyhmänä aina on sitten se, että ne henkilöt, jotka tarvitsevat tukea opintoihinsa tai työllistymiseensä, niin he on tässä niin kuin sitten sen lopullisen tavoitteen ajatuksessa mukana, että mitä se heille tarkoittaa. Tämän vuoden teemaksi valikoitui monimuotoisuus, mitä me nyt sitten 3,5 tunnin webinaarin aikana käymme tässä läpi.
Ja se syy on oikeastaan siinä, että me sekä siinä suunnittelutiimissä että sitten muissakin keskusteluissa ollaan kyllä todettu moneen kertaan, että monimuotoisuuden edistäminen tämän työkyvyn näkökulmasta on aika paljon takamatkalla vielä edelleen. Se saatetaan jossain huomioida, mutta se käsittely jää hyvin pinnalliseksi. Se ei myöskään kovin vahvasti nouse esille yritysvastuun näkökulmasta. Ja muutenkin se jää oikeastaan aika semmoiselle toteavalle tasolle. Niin haluttiin sitten näissä webinaareissa nostaa tätä tarkastelukulmaa vähän enemmän esille. Ja nämä kolme webinaaria etenee niin, että tänään on vuorossa tämä työkyvyn näkökulma ja työnantajien näkökulma. Ja sitten seuraavilla kerroilla kuullaan muun muassa case-esimerkkejä ja erilaisia tietoa erilaisista oppimisympäristöistä. Ja muiden ohjelmat näette tarkemmin VATESin sivuilla. Koska tämä on nyt VATESin ja Kiipulan yhteistyössä tuottama tilaisuus, niin voisin ensin alkuun kysäistä Kiipulan kehitysjohtaja Petteri Oralta, joka näkyy siellä linjalla ja kamera auki olevan, niin mitä ajatuksia sinulla on tästä monimuotoisuudesta ja erityisesti, jos katsot sitä oppilaitoskentän vinkkelistä? Joo, kiitos kysymästä Kaija ja hyvää huomenta kaikille liittyneille mukana olijoille, joita nyt on 96 mun näytön mukaisesti. Eli kivasti on tullut porukkaa ja kun mä katselin noita ruutua tuossa, niin tein paperille eteeni tämmöisen nelikentän, että on sekä, toivotaan sekä niin kuin kertausta että ehkä täsmennystä siihen, että mistä on kysymys monimuotoisuudessa. Sitten uutuuksia, uusia oivalluksia, eli miten katsotaan eteenpäin. Ja sitten toivotaan kumppaneita, yhteistyö mainitaan tuolla monta kertaa. Sehän on meillä ollut niin kuin VATESin ja tiimin kanssa niin kuin semmoinen ajatuskin tässä, että tuodaan yhteen erilaisia toimijoita koko ajan. Että jos löydätte uusia kumppanuuksia, niin se olisi tosi hyvä ja tosi kiva asia. Ja sitten myös niin kuin uusia toimintatapoja, jotka voisitte olla tietysti yhdessä toteutettavia tai sitten ihan omaankin työhön toteutettavia. Mutta tuohon monimuotoisuuteen, joka on ehkä tämmöinen vaikea sana, niin kuin täsmätyökykyisyys, sekin terminä siitä kuullaan tänään enemmän sitten. Näin niin kuin erityisoppilaitoksen näkökulmasta ajattelen, että monimuotoisuus, ketä se koskettaa ja mitkä on ne toimintatavat, että se on semmoinen keskustelu, jota me viedään koko ajan eteenpäin. Se niin kuin ikään kuin ruokkii toisia välillä, puhutaan tämmöistä vaikeasti työllistettäviä ryhmästä, mutta on monella tapaa niin kuin huomattu, että on paljon ihmisiä, joille sopii tämmöinen ajatus siitä, että tehdään täsmätöitä tai räätälöidään työtehtäviä, tehdään työmuotoilua ja niin edelleen. Ja tietysti erityisoppilaitoksen näkökulmasta en halua rajata niin kuin meidän ammatilliseen erityisopetukseen näitä ihmisiä, vaan ajattelen, että ensinnäkin suurin osa erityistukea tarvitsevista ammatillisista opiskelijoista opiskelee yleisissä oppilaitoksissa. Ja meille kaikille niin kuin yhteinen haaste on aina se työllistyminen. Ja työllistyminen on paitsi niin, tämmöisen niin kuin perustutkintokoulutuksen, niin myös jatkuvan koulutuksen juttu. Et monella tapaa myös siellä jatkuvan koulutuksen puolella tehdään tämmöisiä ratkaisuja, on ne sitten työllisyyspoliittisia koulutuksia tai meidän muuten järjestämiä aikuisille, niin tehdään tämmöisiä ratkaisuja, yksilöllisiä polkuja. Niistä puhutaan paljon. Mutta viime aikoina on noussut, ehkä tänään kuullaan siitä sitten, niin työnantajan näkökulma paljon, että ammatillisissa oppilaitoksissa paljon puhutaan niin kuin työyhteisöjen valmentamisesta. Kuinka työyhteisö osaa ja parhaiten ottaa vastaan niin kuin uusia työntekijöitä, joilla voi olla jotain erityisohjauksen tarpeita, tai sitten ei alussa, tai sitten jotka voi mennä ohi, mutta joka tapauksessa se on niin kuin yksi näkökulma, työpaikkaohjaajat, työnjohtajat, luottamushenkilöt, työturvallisuudesta vastaavat ihmiset ja niin edelleen. On niin kuin katse on niin kuin ammatillisilla oppilaitoksilla ehkä siihen koko työyhteisöön ja sen niin kuin ominaispiirteisiin. Ja samaten kun puhutaan sitten työmuotoilusta tai räätälöinnistä tai täsmätyöstä, niin
niin se, että miten sitä tehdään. Ja ilahduttavasti on huomannut, että niin kuin erilaisia malleja syntyy pitkin Suomea ja omiin tarpeisiin ja niin edelleen. Että kyllä tämä työllistymisen hinku on kova. Ja ammatillisella puolella tietysti sitten vielä yksi asia on toki henkilöstön osaaminen. Että mä veikkaan, että tässäkin on nyt paljon ammatillisten oppilaitosten ihmisiä kuuntelemassa, niin myös sit mietitään sitä, mikä on se resurssi, aika, osaaminen, mahdollisuus luoda pitkäkestoisia suhteita tuonne työnantajien yritysmaailmaan, että saadaan niin kuin nämä hommat hoitumaan syntyy se luottamus, minkä avulla sitten viedään asioita eteenpäin. Mut laveasti me pyrimme ajattelemaan ja tänään varmaan taas opin uutta tästäkin asiasta. Kiitos Petteri. Se meitä myöskin yhdistää, että me, niin kuin mitä Kiipulan näkökulmasta tuossa tuli esille, että oppilaitokset katsoo tätä aika laveasti, niin kyllähän se on ihan sama asia Vatesinkin kannalta, että tämä tämmöinen niin kuin kokonaiskuvan esille nostaminen on meille hirmuisen tärkeää ja sen takia just totenkin tietyllä tavalla jopa pettyy niin kuin siihen julkisuuskeskusteluun, mikä monimuotoisuuteen liittyy, että tämä niin kuin meidän, onko se sitten vaan meidän kupla, mikä niin kuin tekee sen harmituksen, että katsotaan sitä asiaa niin, että voi kun se pääsisi enemmän samalle viivalle muiden esimerkiksi iän, kansallisuuden, sukupuolen ja muiden vastaavien kanssa. Että mä oon itse henkilökohtaisesti jo useamman vuoden käyttänyt tämmöistä slogania, että meidän monimuotoisuuskeskustelu on saatava monimuotoisemmaksi. Ja tämä webinaarisarja on nyt sitten yksi yritys siihen. Mutta sitten me aletaan olla ehkä siinä vaiheessa, että voidaan siirtyä meidän asiantuntijapuheenvuoroihin ja ensimmäisenä on tosiaan vuorossa tämä työkyvyn osuus ja me olemme saaneet vieraaksemme Ilmarisesta Kari-Pekka Martimon. Kari-Pekka, kerran vielä uudestaan. Tervetuloa ja hyvää huomenta. Kiitos. Kiitos Kaija ja kiitos Petteri kutsusta. Jollakin on siellä mikrofoni. Ajattelin juuri sanoa samaa, että joo, nyt taisi mennä. Nyt on mykistettynä. Hyvä, kiitos. Ole mikä hyvä, Kari-Pekka. Mikä ei ole sen kivampaa kuin aktiiviset osallistujat, mutta että ei puhuta päällekkäin. Toden totta, kiitoksia ja terveisiä Ilmarisesta. Ilmarinenhan on yksi näistä yksityispuolen työeläkevakuuttajista, yksi suurimmista, jos ei suurinkin, ja painitaan samassa sarjassa, missä on muun muassa Varma ja Elo ja Veritas. Sitten tuolla julkisella puolella meidän kumppanimme on tietysti Keva, ja täytyy erottaa nämä työeläkeyhtiöt noista tapaturmavakuutusyhtiöistä, ja niitähän on sitten vielä toinen mokoma lisää. Erittäin hyvää keskustelua tässä jo aluksi, joka auttaa ymmärtämään, että miksi minä työeläkeyhtiön edustajana olen kiinnostunut näistä asioista ja mielelläni näille foorumille osallistunkin. Tähän alkuun ajattelin tekniikkaa uhata sillä tavalla, että meitä on täällä nyt tasan tarkalleen 100. Kuinka moni teistä jo käyttää arjessa silloin tällöin tai useammin täsmätyökyky? Termiä. Nostakaa käsi pystyyn, se käsi, jolla yleensä pyydetään puheenvuoroa. Ja mä tiedän, että kuinka uusi tai tuttu asia tämä teille on. Mä itse tässä vielä etsin täältä sen näkymän, missä mä saan hyvänen aika. Siis näyttää siltä, että puolet on nostanut kätensä ylös. No kun lista on pitkä, niin mä en ole päässyt vielä niihin, jotka eivät olisi nostaneet, että todella todella paljon olette jo ottaneet tämän täsmätyökyky-termin käyttöön, joten voi olla, että tässä tulee sitten kertausta monille teistä. Mutta vielä kertaalleen niin esittäydyn. Minun näkökulmani työkykyyn on alun perin ollut kovin lääketiedepainotteinen. Olen työterveyshuollon ja työlääketieteen erikoislääkäri, mutta johtuen pitkästä urasta ja siitä, että olen päässyt näkemään työkykyä hyvin eri näkökulmista, niin tällä hetkellä ehkä enemmän omassa työssäni painotan sitä työkykykäsitteen ja työkyvyttömyyskäsitteenkin demedikalisointia, koska fakta on se, että kaikki sairaudet eivät ole ennaltaehkäistävissä, eivätkä edes hoidettavissa, jolloin meidän täytyy löytää ratkaisuja myöskin niihin tilanteisiin, joissa se lääketieteellinen puoli ei niitä tarjoa.
Vedän Ilmarisessa osastoa nimeltä työkykyriskien ennakointi ja tutkimus. Ja tuo tutkimussana on sillä tavalla tärkeä, että emmehän me tietenkään työeläkeyhtiössä tätä tutkimusta niin paljon tee, jonkin verran kuitenkin, mutta että koko ajan tulee uutta tietoa siitä, että miten näihin työkykyilmiöihin voidaan puuttua. Ja ihan selvästikin työeläkeyhtiön näkökulmasta niin meidän etumme ja meidän tavoitteemme on se, että mahdollisimman moni suomalainen voisi antaa panostaan suomalaiseen työelämään. Ja kohta näytän teille kuvan, jonka varmaan olette jo aikaisemminkin nähneet, mutta että meidän tulevaisuushan ei näytä hyvältä siinä mielessä, että työikäiset ikääntyvät ja syntyvyys ei kompensoi työelämästä poistuvien lukumäärää, jonka takia me tarvitsemme kaiken sen suomalaisen työkyvyn hyötykäyttöön, mikä on tarjolla, ja meidän on mietittävä niitä esteitä, jotka tällä hetkellä vaikeuttavat kaiken sen suomalaisen työkyvyn työhön saattamista. Apua me saamme myöskin työperäisestä maahanmuutosta, mutta arviot ovat sen suhteen sen verran synkkiä, että sen varaan me emme voi laskea, vaan pidetään huolta siitä, että kaikki suomalaiset, jotka haluavat työtä tehdä, niin heillä olisi siihen mahdollisuus. Ja sen takia on Oran Petterin kanssa jo muutama vuosi sitten lähdimme miettimään, että mitkä voi olla niitä esteitä ja voisiko ne esteet olla myöskin osittain siihen, miten me jäsennämme näitä ilmiöitä. Ja ilmiöiden jäsentäminen liittyy siihen, että minkälaisia sanoja me käytämme. Ja sen takia puolet teistäkin on näköjään todennut mahdolliseksi sen, että muuttamalla hieman tapaa jäsentää sanoilla asioita, me voimme tuoda niihin uutta näkökulmaa ja ehkä päästä näissä tärkeissä asioissa eteenpäin. Mutta käytämme Ilmarisessa hyvin paljon tätä kuvaa niin kuin todentamaan sitä seikkaa, että meidän hyvinvointivaltion ylläpitäminen vaarantuu sen takia, että meiltä se riittävä työvoima vähenee. Yli 64-vuotiaiden määrä lisääntyy, joka tietysti pitää nähdä myöskin mahdollisuutena sitä kautta, että aina ei tarvitse jäädä eläkkeelle siinä alimmassa eläkeiässä ja sen jälkeenkin, kun jää työeläkkeelle, niin voi antaa omaa panostaan työelämässä aivan ilman mitään rajoja. Se, mikä on ikävä fakta, on tämä syntyvyyden merkittävä lasku, että niitä kasvavia uutta työvoimaa tulee hyvin heikosti ja summa summarum se työikäisten määrä vähenee. Ja niin kuin äsken sanoin, niin kaikkien halukkaiden suomalaisten työkyky tulisi sen takia saada hyödynnettyä. Tämä on jo todennettu muutama vuosi sitten, että tämä vaikuttaa meidän liike-elämän toimintaan. Tässä on ne toimipaikat, toimialat, jotka ovat kärsineet työvoiman saatavuusongelmista. Ja prosenttiluvut tuolla alhaalla ovat todella suuria. Että jopa puolet terveys- ja sosiaalipalveluiden työpaikoista kertoo, että heillä on työvoiman saatavuusongelmia, joka sillä alalla ennen kaikkea niin ei tietenkään ole pelkästään työpaikan ongelma, vaan myöskin sitten sen palveluiden tarpeessa olevan väestön ongelma, kun tarve ja tarjonta eivät kohtaa. Paitsi tämä työvoiman määrä, niin toinen ilmiö, mikä tapahtuu meillä työpaikoilla, on se, että työvoima ikääntyy ihan yksinkertaisesti siitä syystä, että alin eläkeikä nousee vuosi vuodelta. Ja tässä 65 vuoden jälkeen syntyneiden eläkeikäähän ei varmuudella vielä edes tiedetä, koska se on sidottu tämä alin eläkeikä elinajan odotteeseen. Ja mikäli elinajan odote kasvaa, niin mennään sitten 65 yläpuolelle siinä alimmassa eläkeiässä. Ja tämähän tietysti tarkoittaa sitä, että olemme työelämän käytettävissä yhä kauemmin. Mutta se tarkoittaa myöskin haastetta sille, että ovatko suomalaiset työpaikat valmiita siihen, että myöskin vanhempaa ikäpolvea on siellä enemmän ja olemmeko valmiita myöskin miettimään sitä työn organisointia ja työn tekemistä siitä näkökulmasta, että tietyt ominaisuudet ikääntyessä vahvistuvat, että niitä hyödynnetään, mutta on olemassa sitten tiettyjä ominaisuuksia, joihin voi tulla enemmän haasteita kuin mitä vanhemmista puhutaan. Ja tämänpä takia sitten aikoinaan Petterin kanssa mietittiin, että
lainsäädännössähän puhutaan edelleen vajakuntoisista, ja varmaan niin kuin tässä arjen kielenkäytössä me pidämme vajakuntoinen sanaa jopa loukkaavana ja pyrimme välttämään sitä, etenkin kun aikoinaan keksittiin, että tämmöinen osatyökykyinen voisi olla positiivisempi lähestymistapa. Että jos vajakuntoisessa mieleen tulee se osa tuosta vesilasista, jossa sitä vettä ei ole, niin ajateltiin, että osatyökykyinen muistuttaisi aina siitä osasta, siitä vedestä, että sitä on kuitenkin puolet jäljellä tuossa lasissa. Käytännön kokemus työelämästä kuitenkin osoittaa, että me alalla aktiivisesti toimivat, positiivisesti ajattelevat, niin yhdistämme tuon osan siihen jäljellä olevaan osaan, mutta hyvin helposti kuulija voi myöskin pitää osana sitä, joka puuttuu, ja että se muistuttaa, että henkilö on jollakin tavalla vajaa. Me voimme puhua osittaisista toimintakyvystä, koska toimintakyky on kokonaisuus, joka kaikilla ihmisillä on suunnilleen samanlainen, ja sitten sairauksiin tai muuhun johtuen, niin sieltä voi jotain toimintakyvyn ulottuvuuksia puuttua tai olla heikentynyt. Mutta työkykyhän on aina suhteessa siihen, mitä se työ edellyttää, ja sen takia meillä tuli mieleen, että pitäisikö meidän kuitenkin tarkastella ei pelkästään tuota vesimäärää, vaan sen lasin kokoa ja miettiä, että jos tuolle vesimäärälle valitaan oikean kokoinen lasi, niin silloinhan se on ihan riittävä määrä. Ja tämä tuo esille sen, minkä me kaikki varmaan muistamme, mutta miten me saisimme sen vietyä vielä laajemminkin, että täsmäyttämällä työn vaatimukset ja yksilöllinen työkyky, ei kukaan meistä enää ole osatyökykyinen, vaan pystyy tekemään sen työnsä aivan riittävän hyvin. Ja muita tällaisia sloganeita, joita olemme oppineet käyttämään, on se, että eihän mistä kenestäkään ole kaikkeen työhön. Itsekin pystyisin luettelemaan pitkän listan töitä, joita varmasti en pystyisi pitkäaikaisesti tekemään, mutta meistä kaikista on johonkin työhön. Ja tämä voisi olla yksi myöskin vastuullisuuden slogan niin, että niin kuin Kaija hyvin toi esille, olen aivan samaa mieltä, että tässä diversiteetti-monimuotoisuuskeskustelussa on jäänyt aivan lapsen kenkiin se työkyvyn diversiteetti ja se, siihen liittyvä vastuullisuus. Mutta olemme varmaan pitkän tien alkupäässä ja ehkä niitä ideoita, oivalluksia, niin kuin myöskin tämän vastuullisuuden näkökulmaan, niin on mahdollista saada tästä tilaisuudesta. Täällä omissa porukoissani, työterveyshuollossa ja niin kuin lääketieteellisesti painottuneissa porukoissa, niin täsmätyökyky ei ole saanut kovin paljon käyttöä, ei ole kovin hyvin laajentunut. Ja se varmaan ilmaisee sitä, että jos ilmiötä tarkastellaan niin kuin kovin lääketieteellisesti, niin silloin mielletään, että jotain puuttuu, jokin on normaalia heikompaa, mutta uskoisin, että kun otetaan tämä työssä suoriutumisen näkökulma ja työtehtävien täsmäyttämisen näkökulma, niin täsmätyökyky saa enemmän käyttöä myöskin näissä minun piireissäni, koska onhan sanoilla väliä. Tässä on muutamia uusia sanoja, ja kun katsotte näitä läpi, niin varmaan muistatte heti, että miksi sitä asiaa aikaisemmin kutsuttiin. Jos ajatellaan nyt tästä mun nykyisestä työstä, niin kun toimin myöskin vakuutuslääkärinä, niin aikaisemmin puhuttiin määräaikaisesta työkyvyttömyyseläkkeestä, mutta pidettiin tärkeänä, että jo sanalla tuodaan esille se, että määräaikainen työkyvyttömyyseläke on tarkoitettu kuntoutumiseen, ja tämä sana muutettiin kuntoutustueksi. Siitä huolimatta, että se hyvin monta kertaa sekaantuu kuntoutusrahaan ja Kelan kuntoutukseen ja niin edelleen, mutta näistä haasteista huolimatta haluttiin muuttaa sana, jotta se ymmärrettäisiin oikeammalla tavalla. Sairausloman sijaan puhutaan aika paljon tällä hetkellä sairauspoissaolosta ja niin edelleen ja niin edelleen. Oli kysymys sitten etnisistä vähemmistöistä, niin korjaamalla sitä tapaa, millä me kutsumme jotain ryhmää, haluttiin tuoda siihen poistaa ennakkoluuloja ja myöskin kunnioittaa sitä puheen kohteena olevaa ryhmää. Puhumattakaan sairauksista, joihin liittyy paljon stigmaa, muuttamalla, ottamalla käyttöön epilepsia-sana, diabetes-sana, niin poistetaan niitä väärinkäsityksiä ja sitä stigmaa, mitä aikaisempiin nimityksiin on liittynyt.
sanoilla on väliä ja sen takia tarvitsemme erilaisia ilmaisutapoja, jotta pääsisimme keskustelussa eteenpäin. Mutta sitten ihan toinen näkökulma tähän työkykydiversiteettiinkin, niin muistetaan, että laki takaa yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon työelämässä. Terveydentila ja vammaisuus on yksi niistä yksilöllisistä ominaisuuksista, joita ei saa perusteetta pitää eriarvoistavana. On olemassa tilanteita, joissa täytyy huomioida työturvallisuus ja se, että minkälaista tekemistä tai minkälaisia ominaisuuksia työ vaatii, mutta tämä on yksi vastuullisuuden osa-alue, että työnantaja noudattaa lainsäädäntöä. Ja olen lisännyt tämän kalvon omiin materiaaleihin sen takia, että täytyy muistaa lain suoma tuki moninaisuuden ja vastuullisuuden edistämisessä. Ja se syrjintäkielto koskee niin rekrytointia, se millä tavalla kuvataan sitä haluttavaa työvoimaa, että sitä tilannetta, missä henkilöitä valitaan, että sitten se, mitenkä sitä työtä tehdään ja työn tekemistä tuetaan. Tämä kannattaa pitää mielessä, että varmasti vastuullisuuden ensimmäinen vaihe on se, että työnantaja noudattaa olemassa olevaa lainsäädäntöä. Alan ammattilaisille suosittelen lämpimästi, jos ette ole jo lukeneet tätä Kelan julkaisua tuolta 5 vuoden takaa, jossa katsottiin, että kuinka monesta eri näkökulmasta työkykyä ja työkyvyttömyyttä voidaan tarkastella. Ja tämä on itselleni ollut erittäin oivalluksia herättävä dokumentti sen takia, että siinä katsauksessa on esitetty ainakin 8 erilaista tapaa tarkastella työkykyä ja työkyvyttömyyttä. Alkaen tuosta lääketieteellisestä mallista, joka oli se ensimmäinen malli, jonka lääkärikoulussa itsekin opin. Sitten tultiin tähän tasapainomalliin, joka on oikein kiva mielikuva ja auttaa keskusteluissa usein eteenpäin. Ja sitten on näitä vähän hienompia malleja, psykososiaalinen malli, jossa lähdetään siitä liikkeelle, että kyse ei olekaan työkyvystä sinällänsä, vaan kyse on siitä, että millä tavalla yksilöä voidaan auttaa pääsemään hänelle tärkeisiin päämääriin, muun muassa työllistyminen, työssä jatkaminen, työhön paluu. Ja tuohon työhön integroituun malliin tässä esityksessä niin palaan vähän myöhemmin. En mene tähän katsaukseen sen tarkemmin, mutta suosittelen tätä sen takia, että asiantuntijalla on hyvä olla erilaisia viitekehyksiä. Ja itse kun olen toiminut työterveyshuollossa ja huomannut, että se lääketieteellinen malli ei auta eteenpäin, ei löydy lääketieteellistä apua tähän tilanteeseen, niin tasapainomalli, psykososiaalinen malli, työhön integroitu malli ovat avanneet sitten ihan toisen tyyppisiä ratkaisumahdollisuuksia asian eteenpäin viemiseksi. Me tarvitsemme uudenlaisia näkökulmia, me tarvitsemme uudenlaisia termejä ja uudenlaista yhteistyötä, ja koska ilmiöt muuttuvat ja myöskin niiden haastavuus muuttuu. Yksi osallistujista toivoi tänne niin kuin mielenterveyspuolelle uudenlaisia ratkaisuja. Minä niitä tuskin pystyn antamaan, mutta että ilmiöhän on ihan selvä, että niitä ratkaisuja tarvitaan. Et siinä, missä muihin lääketieteellisiin diagnoisiin liittyvä työkyvyttömyys on vähenemässä, kun katsotaan Kelan sairauspäivärahatilastoja, niin mielenterveyden haasteet tästä näkökulmasta ovat lisääntymässä. Ja kun taas katsotaan siellä mielenterveyshaasteiden sisällä, että mitkä ovat ne lääketieteelliset diagnoosit, niin aikaisemmin hyvin pitkään masennus oli se, joka alensi ihmisten työkykyä ja mahdollisuutta jatkaa työelämässä. Nyt ihan selvästi viime vuosien aikana ahdistuneisuushäiriöt ovat ne, jotka syövät sitä mahdollisuutta jatkaa työelämässä. En mene tarkemmin siihen, koska en sitä osakkaan teille avata, että mitkä ovat kaikki ne syyt tälle lähikehitykselle, mutta viesti on se, että me tarvitsemme avointa keskustelua siitä, että kun se työkyky on hyvin fluktuoiva, siinä on parempia vaiheita, siinä on heikompia vaiheita, että sitten esimerkiksi johonkin yksityiselämän kriisiin liittyvä ahdinko ja ahdistuneisuus, miten me voisimme tukea ihmistä työssä sen sijaan, että ihminen joutuu työn ulkopuolelle ja pahimmillaan siitä käynnistyy sitten
syrjäytymisprosessi. Nämä kuvat ovat siis sieltä Kelan sairauspäivärahatilastoista, mutta jos mennään sitten tänne työeläkejärjestelmän puolelle, niin pahimmillaanhan tietysti se sairausloma, sairauspoissaolo pitkittyessään jatkuu sitten kuntoutustukena tai jopa työkyvyttömyyseläkkeenä. Ja mehän tiedämme, että lääketieteellisesti ei ole täysin selitettävissä, miksi joidenkin ihmisten poissaolo työstä samalla diagnoosilla jatkuu niin pitkään, kun taas toiset pystyvät palaamaan töihin varhaisemmassa vaiheessa. Ja se vie meidät silloin näihin ei-lääketieteellisiin työkyvyttömyyden syihin ja niihin ratkaisujen etsimiseen. Hyvä uutinen tästäkin kuvasta on tietysti se, niin kuin näette, niin nämä absoluuttisia lukuja kuvaavat käyrät ovat tulossa alaspäin, eli yhä harvempi joutuu työkyvyttömyyseläkkeelle tai kuntoutustuelle näissä diagnooseissa, mutta tuolla toi, mikä toi nyt on, violetti viiva, niin se lähti nousuun tuossa 2015 vuoden jälkeen, ja siinä se nyt sitten fluktuoi. Tuki- ja liikuntaelinsairaudet kilpailevat mielenterveyden häiriöiden kanssa siitä työkyvyttömyyseläkkeiden ykkössyystä. Muiden sairauksien merkitys on huomattavasti vähäisempi, niin kuin tästä kuvasta näette. Tuki- ja liikuntaelin puolella me olemme jo oppineet tekemään hyvin paljon työn muokkaamista niin, että siellä saadaan se sairauden näkökulmasta haitallinen kuormitus vähenemään. Meillä on huomattavasti vähemmän osaamista ja joskus voisi sanoa jopa halua muokata sitä työtä niin, että mielenterveyden häiriöstä huolimatta ihmisellä olisi mahdollisuus siellä jatkaa. Ja nyt kun sanoin näin, niin tietysti meidän on muistettava, että suurin osa niistä ihmisistä, joilla esimerkiksi on masennushäiriö, niin ovat töissä edelleenkin. Eli yhtälö ei ole ratkaisematon, se vaan täytyy nostaa pöydälle ja lähteä miettimään, että miten niitä töitä voidaan muokata, vaikka mielenterveyden häiriö olisikin mukana kuviossa. Ja sen takia yksi niistä Kelan katsauksen työkykykäsitteistä on se, että miten se työkyky ymmärretään siellä työpaikalla. Työnantajallahan ei ole mitään osaa eikä arpaa eikä edes oikeutta tietää henkilön sairauksista eikä diagnoosista eikä sen hoidoista, niin kyllähän siellä esihenkilö ja työkaverit arvioivat sitä työkykyä ihan sillä perusteella, että miten ihminen suoriutuu niistä hänelle annetuista tehtävistä. Ja tämähän on hyvin herkullinen näkökulma työkykyyn ja työkyvyttömyyteen, koska jos ei sinne toimintakykyyn vaikuttaviin sairauksiin tai vammoihin voida vaikuttaa, niin voidaan vaikuttaa aina siihen, että miten se työ organisoidaan ja mitä henkilöltä siinä työssä odotetaan. Nyt voin jo sanoa yhden näkökulman, joka voi vaikeuttaa tätä keskustelua ja liittyy sinne yhdenmukaiseen kohteluun. Jos yhdelle henkilölle tehdään työn mukautustoimenpiteitä niin, ja kevennetään esimerkiksi työn henkistä kuormitusta, niin eikö silloin kaikilta työntekijöiltä pitäisi vähentää sitä henkistä kuormitusta? Ja silloin joudutaan keskustelemaan siitä, että ei kaikille kaikkea, vaan kaikille sen todetun tarpeen mukaan. Jolloin tämä ehkä helpottaa myöskin työpaikalla sitä, että voidaan tavallaan tehdä tämmöistä positiivista syrjintää, eli muokata ihmisen työtä silloin, kun hänellä on siihen selvästi tarve, jota muilla kaikilla työntekijöillä ei ole. Ja tämä työpaikan näkökulma on johtanut meillä esimerkiksi Ilmarisessa siihen, että me ensisijaisesti sovellamme tätä työkykykäsitystä. Ja silloin, kun puhutaan työpaikan työkykyn johtamisesta ja työhön osallistumisen edistämisestä. Eli että työkyky on kykyä suoriutua työstään työnantajan ja omien odotusten mukaisesti. Sitten kun me menemme sinne ammatillisen kuntoutuksen työkyvyttömyyseläkkeiden puolelle, niin totta kai me sovellamme siellä sitä työkyvyttömyyskäsitystä, mitä laki edellyttää meidän soveltavan. Mutta siinä keskustelussa, että miten voidaan tukea kaikkien suomalaisten työhön pääsyä, työssä jatkamista ja työhön paluuta, niin mielellämme sovellamme tätä työkykykäsitystä.
Ja tähänhän on olemassa myöskin käytännön työkaluja. Et kysymys on täsmäyttämisestä, joka tulee sieltä täsmätyökykytermistä. Miten täsmäytetään ihmisen yksilölliset ominaisuudet ja hänen työnsä? Mahdollisuuksia on lukemattomia. Olen usein sanonut, että ihminen sen työn on organisoinut. Ihminen sen työn pystyy myöskin organisoimaan uudella tavalla. Ja kukaan ei voi varmaan olla eri mieltä siitä, että tulevaisuuden työpaikkoja ovat ne, jotka pystyvät innovatiivisesti kehittämään sitä omaa työtään ja sitä toimintaansa. Mutta ihan sellaisia käytännön keinoja, mitä varmaan olette jo suurin osa teistä soveltanutkin omassa työssä, että kun lähdetään konkreettisesti miettimään sitä työlähtöistä työkykykäsitystä, niin mietitään, mitä työtehtäviä työntekijälle tällä hetkellä kuuluu ja mistä niistä työtehtävistä hän suoriutuu tällä hetkelläkin jo ongelmitta. No siinä tulee jo heti sellainen kokonaisuus, mitä henkilö sairaudesta vammasta huolimatta pystyisi tekemään. Missä työtehtävissä niitä ongelmia esiintyy, kuinka usein, kuinka vakavia ne ongelmat ovat ja onko esimies samaa mieltä sekä työtehtävistä että niissä suoriutumisista ja saadaan tavallaan elefantti syötyä pieninä paloina eli konkreettiset ongelmat, työtehtävät, joissa ongelmia esiintyy, miten niitä voidaan muokata, miten voidaan työtä jakaa uudelleen työyhteisössä, voidaanko ammattitaitoa edistää niin, että ne konkreettiset ongelmat siinä työssä selviytymisessä saadaan ratkaistua. Ja tehdään suunnitelmaa vastuuhenkilöittäin ja sitä suunnitelman toteutumista seurataan. Meillähän on muitakin keinoja tähän työn muokkaamiseen. Varmaan kaikki teistä on kuullut tästä työn tuunaamisesta, joka liittyy sinne työn imuun. Positiivisen psykologian näkökulma, vaihtoehto tälle työuupumuskeskustelulle, että lähdetäänkin puhumaan siitä, että miten työ voisi innostaa ja antaa positiivisia tunteita. Ja siellä työn imun yksi keskeinen elementti on se, että me havaitsemme ne mahdollisuudet, mitä meillä on tuunata sitä työtämme tietyissä rajoissa, mutta että me voimme hyvin paljon miettiä niitä henkilökohtaisia tapoja tehdä sitä työtä sisällöllisesti. Ja toinen, minkä varmaan monet teistä on kuulleet ja olet ehkä mukana tekemässäkin, on ratkomalli, jossa työyhteisö lähtee miettimään ammattinimikkeiden sisällä olevia erilaisia työtehtäviä ja sen jälkeen miettimään, että mitä näistä työtehtävistä henkilö pystyy tekemään, miten niistä saadaan uudenlaisia tehtäväkokonaisuuksia. Et sen sijaan, että toimistosihteerin työhön on aina kuulunut nämä tehtävät, niin siellä saadaan luotua uudenlaisia työkokonaisuuksia, jotka sopivat sitten erilaisille työkykydiversiteetin työkykykirjon alueilla oleville henkilöille. Meidän suomalainen työelämä on muotoutunut aika jäykäksi, että jos otetaan esimerkiksi osa-aikatyö, jota jossain Hollannissa tehdään huomattavasti enemmän kuin meillä Suomessa, ja meillä Suomessa monta kertaa pidetään, että on niin vaikea luoda mahdollisuuksia osa-aikatyöhön, niin kaikkihan on kiinni siitä, että kuinka halukkaita olemme innovoimaan ja miettimään näitä joustavuuden elementtejä siinä työelämässä. Täytyy muistaa, että tämä ei ole pelkästään työnantajan vastuulla oleva asia, koska kyllä me työkavereinakin joudumme sitten miettimään sitä omaa rooliamme, kun niitä työtehtäviä lähdetään joustavoittamaan ja myöskin palveluiden vastaanottajana, että me otamme huomioon, että siellä kaupassa tai ravintolassa, niin siellä on työkykydiversiteetin, työkykykirjon eri alueilla olevia työntekijöitä, ja me emme voi odottaa aina joka tilanteessa kaikilta samanlaista palvelua tai vastaanottoa. Näistä työkaluista vielä muistutuksena IMPA ja MELBA, jotka hyvin voimakkaasti pohjautuvat tähän tasapainomalliin, mutta minun mielestäni hyvin innovatiivisella tavalla, että arvioidaan ne työn vaatimukset, arvioidaan työntekijän kykyprofiili ja lähdetään miettimään näitä sitten yhdessä, että onko jopa joku kyky
alihyödynnetty tässä työssä ja missä tulee sitten niin, että työ vaatii enemmän kuin työntekijällä on sillä hetkellä kapasiteettia ja miten niihin ristiriitoihin voidaan löytää sitten ratkaisuja. Yksi ongelma, joka aiheuttaa paljon työkyvyttömyyttä muistakin kuin lääketieteellistä syistä, on tietysti se, että jos sairauspoissaolo jatkuu. Tässä on pari tuoretta Kelan ja ETK:n tutkimustulosta siitä, että jos 60 sairauspäivärahaa päivää on tullut täyteen ja katsotaan sitten pari vuotta sen jälkeen, mitä niille ihmisille tapahtuu, niin nähdään, että merkittävä osa heistä sen 60 sairauspäivärahapäivän jälkeen palaa töihin, tuommoinen alle puolet. Ja jos ajatellaan sitten sitä pahinta skenaariota, työkyvyttömyyseläkettä tai kuntoutustukea, niin olisiko yksi viidennes, joka joutuu näille pitempiaikaisille työkyvyttömyysetuuksille. Mutta jos se sairauspoissaolo jatkuu pitempään ja ylitetään tämä 230 sairauspäivärahapäivää, aletaan jo hätytellä sitä sairauspäivärahojen enimmäismäärää, eli 300 korvattua päivää, niin sen jälkeen seurannassa huomataan, että se onkin huomattavasti synkempi. Siellä noin puolet joutuu vähintäänkin määräaikaiselle työkyvyttömyyseläkkeelle ja ansiotyöhön pystyy palaamaan enää, mikä toi nyt voisi olla, yksi viidennes tai vieläkin harvempi. Ja tätähän on selitetty hyvin pitkälti lääketieteellisesti, että joo, sairaus on vakavampi, jonka takia ei ole pystynyt palaamaan töihin, mutta se ei pidä paikkaansa. Siellä ei ole aina lääketieteellinen tila, joka estää sitä työhönpaluuta, vaan siellä on muodostunut muita esteitä sille työhönpaluulle tai työllistymiselle, joka aiheuttaa, että vaikka sairaus ei kroonistu, niin se työkyvyttömyys kroonistuu. Ja tähän sairauspäivärahakauden aikaiseen aktiiviseen vaihtoehtojen etsimiseen me työeläkeyhtiössäkin olemme nyt lähteneet panostamaan, koska sitten kun meille se työkyvyttömyyseläkehakemus tulee, niin pitkään ennaltaehkäisevät toimenpiteet eivät enää ole ajankohtaisia, vaan sitten katsotaan, täyttyykö etuuden kriteerit ja se myönnetään tai sitten tulee hylkäys. Hylkäys sinällänsä tiedetään, että se huonontaa ennustetta ja sen takia on hoitavan lääkärin vastuulla tietysti aina lähteä liikkeelle siitä, että etuutta haetaan vain niissä tilanteissa, joissa siihen on ihan oikeasti mahdollisuus. Ja vilautan teille nyt pikkusen sitä, miten lainsäädännössä tätä työkyvyttömyyttä määritellään ja tuon esille teille sen ristiriidan, mikä liittyy tuohon sairausvakuutuslakiin ja sitten taas täällä yksityissektorilla tähän työntekijän eläkelain työkyvyttömyysmääritelmään. Et sairausvakuutuslain mukaan kansalainen on oikeutettu sairauspäivärahaan, jos sairauden vuoksi ei pysty omaan työhönsä. Ja vasta vuoden kuluttua, kun haetaan sit kuntoutustukea tai työkyvyttömyyseläkettä tämän työkyvyttömyysetuuden jatkamiseksi, niin siinä muuttuu työkyvyttömyyden määritelmä niin, että ei riitä, että ei pysty enää omaan työhönsä, vaan katsotaan, että työkyky, jos se riittää johonkin muuhun työmarkkinoilta kohtuudella löytyvään työhön, niin silloin ei ole oikeutta kuntoutustukeen tai työkyvyttömyyseläkkeeseen. Ja haaste tässä vaiheessa on se, että mistä tämä hylkäyksen saanut henkilö saa sitten riittävästi tukea siihen, että pystyy etsimään sitä hänen terveydentilalleen paremmin sopivaa työtä. Mistä hän löytää sen työnantajan, joka tarjoaa sitä työkokeilupaikkaa tai työssäoppimispaikkaa. No meillä on tietysti ammatillisen kuntoutuksen mahdollisuus olemassa, mutta että kaikissa sairauksissa sekään siihenkään ei ole oikeus. Ihan lyhyesti, ennen kuin tässä sitten siirryn käsittelemään hieman tuota vastuullisuusteemaa, joka niin kuin Kaija toi esipuheessaan esille, niin on tämän päivän aihe, niin viittaan tämmöiseen itse asiassa 3 vuotta sitten minun ja Kari Mäkelän kirjoittamaan artikkeliin Lääkärilehdessä näistä sairauspäivärahakauden aikana käytettävistä työhönpaluun tukimuodoista, joihin kuuluu paitsi tuo osasairauspäiväraha, joka on jo hyvin tunnettu, niin työterveyshuollolla on mahdollisuus tehdä kuntoutuspäätös silloin, kun henkilö siirtyy omalla työpaikallaan tekemään jotain
ihan eri työtä, joka sopii paremmin terveydentilalle. Ja sitten kolmantena on tämä ammatillinen kuntoutus. En käy tämänkään taulukon yksityiskohtiin, mutta näytän vaan, että miten viime vuoden alusta näihin tuli uudistuksia, jotka helpottivat huomattavasti tuon osasairauspäivärahan käyttöä, jonka käyttö koko ajan pikkuhiljaa lisääntyy, mutta on huomattavasti vähäisempää kuin sen perinteisen kokopäiväisen sairauspoissaolon käyttö. Mutta kaikkiin näihinkin ratkaisuihin niin tarvitaan sitä työnantajan yhteistyötä. Isot työnantajat ovat tähänkin mennessä hyvin mielellään tehneet yhteistyötä, koska he näkevät tämän myöskin tämmöisenä taloudellisena kysymyksenä. Mikäli työntekijä joutuu työkyvyttömyyseläkkeelle, niin yksityissektorilla tämmöisen maksuluokkajärjestelmän kautta siitä tulee lisälaskua työnantajalle, tai ainakin riski on sille, että tulee lisälaskua työnantajalle. Nyt näitä muita kannustimia tukea täsmätyökykyisten työhönpaluuta ja työssä jatkamista tulee tietysti siitä, että henkilökuntaa ei ole riittävästi eikä uutta henkilökuntaa ole helposti saatavilla. Pidetään siis huolta niistä meistä kaikista täsmätyökykyisistä. Ja kolmas on päivän teema, tämä vastuullisuus. Olemme siinä keskustelussa aika alkuvaiheessa ja innostaisin teitä kaikkia niin kuin aktiivisesti ottamaan esille näitä vastuullisuuteen liittyviä näkökulmia, moninaisuuteen, diversiteettiin, mukaanottamiseen, inkluusion kuuluvia teemoja. Ja vastuullisuus kokonaisuuteenhan liittyy tämä ESG-termistö, environment eli ympäristö. Siitä on puhuttu pitkään ja se on erittäin tärkeä. Toinen on tämä governance, hyvä hallinto. Itse siitä en tiedä paljon mitään, mutta totta kai tärkeää on se, että noudatetaan lakia ja ollaan läpinäkyviä sen talouspuolen kanssa. Mutta ihmiset ja yhteiskunta, sosiaalinen vastuu on se, mikä tulee tässä niin kuin täsmätyökykykeskustelussakin varsin keskeiseksi. Ei pelkästään ihmisoikeudet ja oikeus järjestäytyä ja niin päin pois, mutta se, että miten työnantaja suhtautuu paitsi omaan henkilöstöön, sen moninaisuuteen, niin myöskin kun rekrytoidaan uusia työntekijöitä, niin minkälaisia mahdollisuuksia annetaan vastuullisesti erilaisille työnhakijoille ja ollaan valmiita hyödyntämään heidän täsmätyökykyään. Näyttöä siitä, että tämä monimuotoisuus ja inklusiivisuus mukaanottaminen on nykyaikaisen työnantajan vastuullisuuteen kuuluvia ominaisuuksia, niin on yhä enemmän. Yhä enemmän yritykset profiloituvat vastuullisuuden eri kentillä sen lisäksi, että he tuottavat laadukkaita palveluita ja laadukkaita tuotteita. Ja olen Kaijan kanssa aivan samaa mieltä, että monimuotoisuuskeskustelua pitää monimuotoistaa. Työkyvyn diversiteetti, työkykykirjon eri laidoilla eli eri kohdassa olevilla ihmisillä tulee oikeus työllistyä, jatkaa työssä ja kantaa se oma kortensa kekoon tässä yhteiskunnassa. Ja Verna Myers on kuulemma sanonut näin, että miten monimuotoisuus ja tämä mukaanottaminen inkluusio eroaa. Minusta tämä on hauska tämä hänen määritelmänsä, että monimuotoisuutta on saada kutsu juhliin, inkluusiota on tulla kutsutuksi tanssiin. Että monimuotoisuuskeskustelu voi jäädä kovin ylätasolle, mikäli me emme puhu myöskin inkluusiosta, mukaanottamisesta ja siitä, että miten me emme pelkästään niin kuin suvaitse ja iloitse monimuotoisuudesta, vaan me pystymme myöskin hyödyntämään sitä. Että miten me hyödynnämme sitä, että meidän työntekijäkuntamme on ihan yhtä moninaista kuin meidän asiakaskuntamme esimerkiksi, ja sitä kautta voidaan parantaa palveluita ja tuotteita. Ja katsokaa tuossa alhaalla tämä lähde, Elinkeinoelämän keskusliitto, eli työnantajien keskusjärjestö, on myöskin herännyt edistämään monimuotoisuutta näillä neljällä kriteerillä. Et ensinnäkin tulee se ykköseksi, että meidän kannattaa antaa mahdollisimman monenlaisille kansalaisille ja ihmisille mahdollisuus osallistua työelämään. Vastuullisuus
tarkoittaa sitä, että työllistetään myös täsmätyökykyisiä. Ja tämä on siitä alkuperäisestä dokumentista, eli EK on myöskin käyttänyt täsmätyökykyinen termiä. Mutta he menevät vielä perusteluissaan pitemmälle. Myös sijoittajat arvostavat yhä enemmän yritysten vastuullisuutta päättäessään sijoituksistaan. Ja sitten se, mitä on myöskin pystytty osoittamaan, että erilaisista ihmisistä koostuva työpaikka on luovempi, valmiimpi muutoksiin kuin hyvin homogeeninen, hyvin yhtenäinen ja samankaltaisista ihmisistä koostuva työyhteisö. En tuota kelloa kauhean paljon seurannut, mutta ajattelin, että olisi hyvä jättää muutamille kysymyksille ja kommenteille, mielellään myöskin palautteille tästä esityksestä tilaa, mutta sloganina voisin kyllä esittää sen, että täsmätyössä kukaan ei ole osatyökykyinen, vaan täsmätyössä pystyy jokainen käyttämään niitä henkilökohtaisia vahvuuksia niin, että se työ tulee tehdyksi työntekijän omien ja työnantajan odotusten mukaisesti. Vähän täsmätyökyvyn hyödyntämistä edesauttavia näkökulmia, mitä tässä kävin esityksessä esille. Ja se, kun oletan, että kaikki te olette alan ammattilaisia, niin meidän on hyvä ymmärtää ilmiöitä, monimutkaisia ilmiöitä eri näkökulmista, eikä tiukasti sitoutua vaan yhteen viitekehykseen. Ja pieni mainos tähän loppuun, jos Kaija sallit, niin käykääpä katsomassa tuolla ilmarinen.fi työkykyareenassa, että millä tavalla niin kuin työeläkeyhtiönä olemme näitä asioita jäsentäneet. Vastuullisuudesta siellä on vielä aika vähän, koska työeläkeyhtiöiden hiekkalaatikko on aika ahdas, ja me mietimme vielä sitä, että miten me saamme entistä uskottavammin tämän työkykyjohtamiseen, työkykyyn, työkyvyttömyyden ehkäisyyn liittyvät asiat yhdistettyä tähän vastuullisuuden kokonaisuuteen. Mutta tässä oli minun esitykseni. Mitenkä, Kaija, näyttääkö siltä, että olisi mahdollisesti jotain kysymyksiä tai kommentteja? Kyllä vaan, käyn niitä tuolta chatista hetken päästä läpi, sinne on muutama tullut, mutta oikeastaan nappaisin ensin me vähän nyt takaperoisessa järjestyksessä, eli kun kerroit tämän vertauksen, että kutsu juhliin vai kutsu tanssiin, niin jotenkin ajattelen myös näistä teemoista, että tämä ei ole semmoinen asia oikein, että millä aiheutetaan pelkästään hyvää mieltä tai pahaa mieltä, että tämä on joko järjestetty tai sitten tätä ei ole järjestetty. Ja tosi hyvä, kun otit sanana myös tämän sosiaalisen vastuun esille, koska tuossa alussa, kun mainitsin siitä, että tiettyihin julkiseen keskusteluun, kun on tullut pettymyksiä, niin se on ehkä kaikkein eniten tullut just tämän sosiaalisen vastuun kohdalla. Et silloin tulee tietyllä tavalla niin kuin semmoinen oletusarvo, että tämä työkykyyn liittyvä asia olisi siellä enemmän huomioitu, mutta kyllä me sielläkin ollaan vielä vähän alkumatkalla. Ihan semmoinen yksittäinen kysymys haluaisin sulle esittää, kun tuossa sanoit alkuvaiheessa, että se lääketieteellinen malli ei riitä kaikkeen, eikä anna kaikkeen vastausta, niin mainitset nämä kohtuulliset mukautukset. Ja vammaisjärjestöjen kanssa, kun käydään keskusteluina, niin tämä kohtuulliset mukautukset nousee siellä tosi paljon esille. Ja siellä on myöskin näitä esimerkkejä siitä, että on tullut näitä syrjintätapauksia ja vastaavia, kun tätä ei ole syystä tai toista järjestetty. Mut työterveyshuollon ja oman niin kuin lääkäritaustan näkökulmasta, niin miten lääkärit puhuu kohtuullisesta mukautuksista ja niiden mahdollisuuksista? Vai puhutaanko niillä sanoilla ollenkaan lääkärikunnassa? No varmasti puhutaan niillä sanoilla, mutta Kaija, nyt kun laissa puhutaan kohtuullisista mukautuksista, niin pitäisi lähteä katsomaan, että onko meillä oikeuskäytäntöä. Ja viimeksi, kun asiaa kysyin, siitä on jo kylläkin aikaa, niin meillä kuulemma ei ole oikeuskäytäntöä. Meillä ei ole oikeus ottanut kantaa missään tapauksessa, jossakin erityistapauksessa, että mitä tällä kohtuullisuudella tarkoitetaan. Viime kädessä se varmaan jotenkin liittyy yrityksen liikevaihtoon, taloudelliseen tilanteeseen ja mihin kaikkeen. Että se on mitä vähäisemmässä määrin lääketieteellinen, mutta että pidän sitä hyvin tärkeänä, että meidän ehkä kannattaisi niin kuin lähteä keskusteluttamaan, mikä on kohtuullinen. Muistuttaisin samalla kuitenkin siitä, että meillä työeläkealalla aikoinaan
siitä on jo vuosia, mutta joka tapauksessa lähdettiin tekemään pienimuotoista selvitystä, että minkälaisia ne on ne mukautukset, mitä ihmiset tarvitsisivat siinä työssä paremmin selviytyäkseen, niin ne oli hyvin pieniä ja vähän kustannuksia aiheuttavia. Et nyt vaikka tämä on iso kysymys, tämä kohtuulliset mukautukset, niin pidetään huolta, että prosessissa kuitenkin ollaan huomioitu ne pienet muutokset, jotka eivät todellakaan ole taloudellisesti tai toiminnallisesti mitenkään kovin suuria. Mutta että onko Kaija sulla tiedossa tai Petterillä tai kuulijoilla, että onko oikeuskäytäntöä, onko oikeudessa vielä käsitelty sitä, mikä on kohtuullista? Oikeuskäytäntöä ei varmaankaan ole. Toivoisi olla yksi vaihtoehto, että mistä siitä saataisiin pikkuhiljaa dataa, on se, että nyt kun yhdenvertaisuusvaltuutetun toimistolle on siirtynyt nämä työelämän syrjintäkysymykset avilta, ja siitä on jo jonkun verran dataa olemassa, ja itsekin muutaman esityksen siitä kuullut, mutta tästä näkökulmasta ei vielä. Mutta voisi olettaa, että ehkä sitä kautta niin kun saataisiin pikkuhiljaa sitten tätäkin tietoa. Voisin olettaa, en ole ihan varma. Joo, kyllä. Erikäisen Jussilla on puheenvuoropyyntö. Jussi. Joo, huomasin. Moikka Jussi. Moikka, kiitos Kari-Pekka, aivan loistava esitys. Mä toivon, että monet ainakin levittää tätä esitystä. Tämähän oli siis niin kuin semmoinen katsaus laajastikin tähän työvoimakysymykseen ennen kaikkea. Täsmätyökykyisin, mutta toit hyvin, sitten puhutaan myös maahanmuuttajista ja kaikesta ja tästä tarpeesta ehkä kohta omassakin esityksessä. Yksi kysymys oikeastaan, se oli aika mielenkiintoinen, tuli tietysti ensin hyvä fiilis, että nämä liikunta ja mielenterveys, työkyvyttömyys oli laskenut, niin kun mä katsoin sitä, perustuuko se siihen, että meidän suuret ikäluokat rupesi häviämään vuonna 2008, vai oliko se ihan niin kuin faktisia lukuja, mutta se oli, kun mediaa tällä hetkellä seuraa, niin tämähän on vaan nouseva tuntuu tämä mielenterveysasia. Hyvä kysymys, Jussi, ja alkavuus ei ole muuttunut, eli se liittyy nimenomaan ikäluokkien niin kuin pienenemiseen, ja toinen vähän ikävämpi asia on se, että hylkäysprosentit ovat nousseet, että meillä on melkein prosentin vuodessa työkyvyttömyyseläke hakemusten hylkäysprosentti noussut johtuen siitä, että tuki- ja liikuntaelin sairauksiin liittyvä haitta ei ole niin merkittävä, kun työt ovat keventyneet ja paljon muihinkin ilmiöihin, mutta että alkavuus ei ole yhtä samalla tavalla mennyt alaspäin johtuen siitä, että ikäluokat ovat pienentyneet. Hyvä kysymys. Sitten voitaisiin ottaa tuolta chatin puolelta muutama havainto, eli siellä on just kommentoitu tästä käsitteestä, että osatyökykyinen käy edelleen, että se on lähinnä yhteydessä Suomen sosiaaliturvaan ja etuuksiin, mutta juuri sitten työnantajien suuntaan, että on kaipuuta ehkä tähän ja tarvetta tähän positiivisempaan termiin ja siihen yhteyteen sitten tämä täsmätyökykyisyys sopii ja sitä myöskin täällä todetaan, että on alettu käyttää sitä. Ja sitten toisaalta tämä, että yksilön näkökulma, vammat, apuvälineet, juuri tämä sama, että apuvälineetkin on yleensä paljon loppujen lopuksi halvempia kuin mitä luullaan. Ja siellä löytyy niin kuin semmoisia ratkaisuja, että pienelläkin asialla se on hoidettavissa, niin siltä kommentoidaan. Sitten tänne on myöskin kuulijat laittaneet pikkasen lisämateriaalia, muun muassa mielenterveyden työkalupakkia ja sitten tämän mainitsemasi Kelan julkaisun on tänne laitettu. Vammaisjärjestöjen näkökulmasta on myös kommentoitu tätä sosiaalisen vastuullisuuden vaadetta ja tietysti sitten niin kuin aina näin meidän tilaisuuksissa, niin kaivataan työnantajille tätä samaa tietoa ja toivottavasti myöskin sitten eri reittejä löytyy sitten aina enemmän ja enemmän sitten kuulijoita, jotka työpaikkoja, jotka myös sitten saavat tästä tietoa. Ihan pikaisesti, Osku, sinulla oli käsi siellä pystyssä, oliko sulla myöskin kysymys ennen kuin mennään tuohon sitten Jussin puheenvuoroon seuraavaksi? Joo, nopeasti, siis en ole pitkän aikaan kyllä
kuullut näin hyvää esitystä ja missä oli tosi paljon konkretiaa. Kiitos tosi paljon ja laitoinkin tuonne jo chattiin, että saako näitä somessa jakaa. Että mä teen paljon vammaisjärjestössä töitä ja järjestön sote-muutostuessa ja mulla on niin kuin työllistymisen edistäminen niin kuin oma intohimo ja semmoinen sydämen asia, että tosi paljon konkreettista oli tässä. Kiitos. Kyllä, ja siellä oli näköjään kirjoitettunakin sitä, saa käyttää tätä materiaalia, että se on, olen pyrkinyt hoitamaan vastuuni sillä tavalla, että jos on muita materiaaleja lainannut, että lähde on siellä mainittu siinä kuvassa, niin että antakaa hyvän viestin vaan mennä eteenpäin. Kiitos. Kiitoksia. Ja tosiaan tuolla chatissa meidänkin puolelta niin vielä muistutuksena se on siellä parin otteeseen mainittu, eli materiaalit jaetaan jälkikäteen palautekyselyn yhteydessä, niin sieltä osallistujat saavat ne sitten itselleen. Oliko sulla, Petteri, kysymys, kommentti tähän liittyen vielä vai mennäänkö eteenpäin? Ihan pieni kommentti tuosta. Liittyen kohtuullisiin mukautuksiin, joita voi olla fyysisiä tai psyykkisiä tai näin, odotellaan niitä hyviä ajatuksia ja käytäntöjä. Muistutus siitä työolosuhteiden järjestämistuesta, joka on edelleen olemassa, jota voi tsekkailla tuolta vaikkapa TEMin työ- ja elinkeinoministeriön sivuilta. Ja sitten tämä, että vastuullisuus, juuri eilen kävin ammatillisen koulutuksen kollegojen kanssa keskustelun siitä, että vastuullisuus ei ole vain sitä, että niin kuin ikään kuin jotenkin pakosta annettaisiin mahdollisuuksia, vaan se on myös niin kuin, se on vahvuuksista lähtevä iloinen asia, jos näin lyhyesti sen kuittaan. Eli kun me ammatillisen koulutuksenkin puolella puhutaan vahvuuspedagogiikasta tai ehkä positiivista pedagogiikasta, se muistuttaa jollain lailla ratkaisukeskeistä ajattelutapaa. Lähdetään siitä, että jokaisella on sitä työkykyä ja mahdollisuutta niin kuin kasvaa oman itsensä kanssa ja oman työkykynsä ja työtehtäviensä kanssa. Ja se on niin kuin useimmiten aika positiivinen asia, jolla voi olla hyviä heijastusvaikutuksia sitten esimerkiksi työssä jaksamiseen ja työn merkityksellisyyteen ja tämmöisiä asioita. Nyt pääsit siihen, mitä mäkin olen tässä lähiaikoina tosi paljon pohtinut, vammaisten henkilöiden ja osa- ja täsmätyökykyisten henkilöiden mahdollisuus samanlaiseen urakehitykseen kuin kaikilla muillakin. Eli kyllä se meidän huomio niin kuin kiinnittyy tosi paljon vielä siihen, että kun se työhön pääsykin on haasteellista, niin miten sitten, kun sinne työhön on kiinnittynyt ja miten sitten, jos tulee jotain ongelmia, että niin kuin ne ei paisuisi kohtuuttoman isoiksi, tulisi viime kädessä tietysti irtisanomisia tai näin poispäin, niin sitä me kaikki halutaan välttää. Palataan sopivassa tilaisuudessa tähän. Kyllä, ihan varmasti. Kari-Pekka, kiitoksia tässä vaiheessa sinulle ja mielenkiintoista, jos pystyt vielä loppuun asti jäämään, mutta ymmärrän, jos sulla jo seuraavat haasteet siellä odottaa. Kyllä, mä Jussia jään vielä jonkin verran kuuntelemaan. Kiitoksia. Selvä. Ja hyvää jatkoa ja kevään alkua. Moi moi. Selvä, kiitoksia. Ja nyt sitten siirrytään meidän toiseen asiantuntijapuheenvuoroon, eli siellä jo kommentoinut Hämeen kauppakamarista toimitusjohtaja Jussi Eerikäinen, kovasti paljon tervetuloa vielä sinullekin. Kiitoksia ja todella vielä, niin toi Kari-Pekan esitys oli sellainen, että kirjoitin paljon huomioita ja myös osittain huoliakin siitä, että varmastikaan itse pitkä toimitusjohtajaura eri firmoissa, niin ei kyllä näin syvällisesti ole päässyt kuulemaan näitä asioita. Ja toi taltiointi on kyllä sellainen asia, että tätä pitää viedä eteenpäin. Mutta mä luulen, että tämä mun esitys, siinä on paljon Kari-Pekan asioita tuossa, muutamia kohtia sitten tuon vielä lisää, mutta mä laitan, katsotaan onnistuuko mä saamaan tämän esityksen kertaheitolla sinne. Katsotaan, tuo näyttää ainakin. Katsotaan, ainakin täällä pikkuhiljaa rupeaa mulla näyttää. Tuliko näkyviin? Kyllä, tuli näkyviin. Hyvä. Sen verran ensinnäkin taustaa. Kiitoksia kutsusta tähän, mutta tämä aihe on sanotaan viimeiset 7 vuotta, 8 vuotta ollut ja kohta kesällä alkaa sitten eläke. Mä olen ollut tästä Kipula-säätiön ensin valtuuskunnassa reilut 3 vuotta hallituksessa päässyt aitiopaikalta seuraamaan tätä täsmätyökykyisten koulutusta ja
ja tilannetta, ja siltä osin tämmöiset infotilaisuudet ovat äärettömän tärkeitä ja toivottavaa, että me saadaan riittävästi yrityksiä tänne myös kuuntelemaan, ei vain asiantuntijoita. Mutta käydään läpi ensinnäkin tuohon, tuossa tuli hyvin näitä meidän työvoimatilanteita, niin tuorein selvitys, joka tehtiin tuossa kuukausi sitten kauppakamarien kautta, niin kysyttiin, että mikä on yritysten tärkein kilpailutekijä, ja yli 50% vastasi, että työvoima, osaavat työvoima, ja se tulee vielä enemmän, kun on pulaa työvoimasta ja tehtävät muuttuu, niin tämä osaaminen on se tärkein tekijä, millä tehdään, että on tekoälyä, on erilaisia teknologisia ratkaisuja, investointeja, mutta se, että kyllä edelleenkin niin se tilanne on se, että menestyvät yritykset, niiden etuna, että sinne hakeutuu hyviä työntekijöitä. Ja toi myös, mitä tuossa Kari-Pekan osalta, niin toi työkyky ja suoriutuminen ja tulokset, niin kyllä sen tietysti pitää miettiä, että mitä ehkä näin lainausmerkeissä, mitä enemmän työvoimasta saa tulosta, niin sitä paremmin se yritys menestyy ja sitä paremmin yhteiskunta menestyy. Että siltä osin niin tämä tilanne pikkusen huolestuttaa näin, kun katsoo taaksepäin, että hiukan tämmöinen asennoituminen, tietysti mielenterveys ja viihtyvyys ja ehkä tämmöinen downsizing on tällä hetkellä semmoinen peikko, että jos uudet sukupolvet kokee, että ei tarvitse ihan niin paljon tehdä kuin vanhemmat sukupolvet, niin se on kyllä pois suomalaisesta kilpailukyvystä, että semmoinen ehkä testamentti tässä, että se on tietysti työnantajista paljon kiinni, että kuinka hyvin saadaan työntekijät motivoitumaan, mutta on tämä tämmöinen yhteiskunnallinen asia, että meillä on muun muassa vuodesta 1975 niin meidän koulutustaso on lähtenyt siinä syntyvien jälkeen niin koulutustaso laskemaan, ja tämä on osittain vähän tätä downsizing-ongelmaa, mutta mennään eteenpäin, niin tämä on aina katsotaan näitä demografioita ja tuossa on nyt väestöennustetta, nämä on mun mielestä vielä huonontuneet siitä, mutta nähdään, että millainen kaavio, semmoinen suhtkoht tasapainoinen, tuossa on ollut vuonna 2020 ja sitten ennusteet näyttää jo tuommoista japanilaista sienimuodostelmaa. Mä eilen oli tilaisuus, jossa katsoin meidän, siis Hämeen alueella, Kanta- ja Päijät-Hämeessä kuntien näitä nykyistäkin jo tätä väestörakennetta, niin siellä on aivan järkyttävän näköisiä sieniä, jossa siis aivan hento varsi, eli syntyneet lapset ja nuoret alle 15-vuotiaat, ja sitten käytännössä työikäisten määrä todella pieni, ja sitten on yli 65-vuotiaat. Toinen, mikä tuossa on aika hieno, toi on EK-analyytikon tekemä vähän tuosta samasta demografiasta, että miltä näyttää meidän väestön kehitys tuonne vuoteen 2070. Nähdään, että työllisten määrä ei nouse, jopa laskee, ja sitten taas eläkeläisten määrä nousee. Ja siinä niin kuin Kari-Pekka totesi, niin siellä oli yhdessä kalvossa, että nämä eläkemaksujen korotukset, tämä nyt kertoo, että vielä mennään suht kohta hyvin, mutta se muutos tulee olemaan aika raju tuosta 2030 jälkeen. Mutta tämä, mikä on tietysti, kun me puhutaan täsmätyökykyisten työllisyydestä, niin tätä käyrästö on tietysti syytä katsoa, että nämä suhdanteet, miten missä mennään, niin niillä on kyllä valitettavan suuri yhteys siihen, että miten hyvin saadaan sitten työllistettyä. Nähdään jo pitkää käyrää, että silloin kun
finanssikriisi 2008 iski rajusti, niin työvoiman puute meni aivan tuonne, se ei ollut kasvun tuotannon esteenä. Ja sitten nousti aika hyvin taas tuonne ennen kuin korona sitten taas aiheutti piikin sitten toi lasku tuolla 2020 tuli siitä. Sitten taas lähdettiin nousuun ja nyt sitten nämä suhdanteet, tietysti Venäjän hyökkäyssota ja yleinen maailman tilanne. Jos katsotaan taloutta ja Suomi elää viennistä, niin eipä siellä paljon positiivisia alueita löydy. Eurooppa, Saksa, meidän tärkein kumppani tai välillä ollut Saksa on selkeästi taantumassa. Ja jopa Yhdysvallat, jossa on ollut aika hyvää kasvua, niin seuraavat vuodet näyttää, että sekin on hiipumassa. Kiina ei enää vedä, niin siitä toi tilanne, että riittämätön kysyntä on noussut sitten suurimmaksi esteeksi kasvulle. Mutta tämä on vaan niinku taustaa siihen tilanteeseen, että kyllä se heti heijastuu, että jos on voimakas tarve työvoimasta, niin silloin mahdollisuudet myös sitten esimerkiksi täsmätyökykyisten palkkaamiseen niin nousee, mutta sitten kun ollaan tämmöisessä tilanteessa, missä tällä hetkellä ollaan, eilen muistaakseni Danske Bank jo muutti tämän vuodenkin jo kasvuodotuksia siten, että kun povattu semmoista 0,4-0,5 kasvua tälle vuodelle, niin he oli jo muuttaneet ennusteet miinusmerkkiseksi. Mutta täytyy muistaa, niin kun katsottiin tuota edellistä kalvoa tuossa, niin tämä työvoiman määrä tulee laskemaan koko ajan ilman työperäistä maahanmuuttoa, niin meillähän olisi jo väestökehitys kääntynyt negatiiviseksi. Nyt tämmöiset 50-luvun lopun, 60-luvun alun ikäryhmät, meitähän syntyi silloin yli 80 000 ja sitten se aika nopeasti putosi sinne 70-65, noin viimeisethän ollut jo siellä alle 45 000kin, niin kertoo vaan sitä, että kyllä meiltä poistuu vuosittain paljon työvoimaa, osaavaa työvoimaa ja tilalle tulee vähemmän. Ja ilman tätä työperäistä maahanmuuttoa, niin tilanne olisi todella katastrofaalinen. Mutta tämä on hyvää keskustelua ja tämä termi täsmätyökykyiset, huomasin, että oli asiantuntijat paikalla, eli puolet tunnisti tämän termin, mutta ei, mä sanoin, että työnantajilla on heikko kuva siitä, että miten meidän erityistä tarvetta olevien koulutuksessa, niin mitä meillä koulutetaan, millaisiin ammatteihin. Ja jos nyt ottaa vaikka kiipulaki, että sieltä tulee merkonomeja, sieltä tulee elektroniikka-alan asiantuntijoita, sieltä tulee hyvin laajasti erilaisten ammattien osaajia, niin kuinka moni yritys ja työnantaja tietää edes sitä, että mitä näissä meidän erityisoppilaitoksissa koulutetaan. Ja tämä on mun mielestä, mä otan kanssa tuosta vastuullisuusasiasta, että se on erittäin valitettava, että henkilöt, jotka on erittäin motivoituneita ja opiskelleet joko näissä erityisoppilaitoksissa tai sitten ammatillisissa oppilaitoksissa, niin heidän työllistyminen on vaikeaa. Eli kun tämä antaa sen mahdollisuuden päästä täysin normaaliin työelämään ja arkielämään, niin sitten ei osata hyödyntää näitä osaajia. Ja toivottavaa, että jos pörssiä tällä hetkellä uskoo, niin 6 kuukauden päästä kuitenkin lähdetään taas nousuun, niin meillä on samaan aikaan työvoimaa hävinnyt sitten markkinoilta ja toivottavaa, että ymmärretään tämä tilanne. Mutta mä ottaisin niin kun vahvasti
toi oli tuossa Kari-Pekalla toi vastuullisuus ja tämä ESG, joka on tullut jo tänä vuonna jo raportointivastuun pörssiyrityksissä ja isoissa yrityksissä, joissa lähtökohta on yli 2500 työntekijää tai liikevaihto yli 50 miljoonaa ja tase 20 miljoonaa, eli kaksi näistä kun toteutuu, niin pitäisi tämä raportointi olla. Ja sitten jatkossa myös pienempiin yrityksiin, nythän siellä EU:ssa oli tämä ryhmäkannesyy, miksi nyt pikkusen pantiin jarrua. Mutta tämä on nähtävä, se oli hyvä kommentti, että tämähän on positiivinen asia. Niinhän se on, että jos eilen viimeksi olin meidän HHJ-koulutuksessa ja puhuttiin taloudesta, niin kyllähän se fakta, että jos asiat ovat kunnossa, eli kaikki raportointi, tiedetään missä mennään, niin huomattavasti helpompi yritystä on ohjata kannattavasti. Niin nämä ESG-asiat, niin kuin tästä suoraan voi sanoa, että toi G on se, että jos se ei ole kunnossa, niin ei se yritys kyllä toimikaan. Eli hallinto, järjestelmät, transparenssi, läpinäkyvyys, ehdottomasti kaikki laista ja muista noudattamiset asiat, niin se on niin kuin oltava. No sitten toi E, eli nämä vastuullisuus, ilmasto, ympäristöasiat, niin tämä on ehkä semmoinen, riippuu toimialasta, niin varsinkin jos ollaan teollisuuden kanssa tekemisissä, niin se on jo vähän haastavampi ja siinä tullaan kysymykseen, että onko se koko ketju kunnossa, että ihan sieltä raaka-aine- tai komponenttitoimittajien osalta aina sitten siihen valmiiseen tuotteeseen ja sen toimittamiseen sitten asiakkaille. Ja tämä on semmoinen asia, jossa kuitenkin yritykset joutuu tekemään aika paljon, se on aika vaativa selvitys siitä hiilijalanjäljestä ja kaikesta hukkamateriaali- ja energiankäytöstä, kaikki tämä puoli. Mutta tämä sosiaalinen puoli tänäänkin tuli hyvin tuossa Kari-Pekan esityksessä, että me mietitään suomalaisina, että tämä meillä on automaattisesti hyvä. Meillä ei ole muuta kuin muutamia keissejä jostain ihmiskaupasta ja tämmöisistä, mitä maailmalla nähdään, jopa työorjuudesta. Eli meillä on asiat hyvin, mutta nyt kun mietitään tätä tämän päivän teemaa, niin ollaanko me sitten kuitenkaan tämän sosiaalisen puolen osalta niin valveutuneita. Ja tässä kun mietitään, enää mitkään ympäristöasiat ei ole yrityksen kilpailuetu, siis jos puhutaan siitä, että asiat on hoidettu, toinen asia, että niistä löytyy bisnestä. Mutta tämä S on se, joka luo sen yritysmielikuvan. Ja tämä on entistä isompi asia, se puhutaan aina asiakasmielikuvasta, mutta tämä työntekijämielikuva on entistä merkittävämpi siinä, että me yritykset saa työvoimaa. Ja siltä osin, että tämä on minusta hyvä aamupäivä keskustella ja ymmärtää tämä voimakkaammin tämä S:n rooli tässä. Mä olen jotain kirjoittanutkin, jotain kolumneja ja muita. Mä väittäisin, että meidän yrityksillä ei ole riittävästi tietoa niistä tuista, mitä yhteiskunta antaa työnantajille, mikäli he ja kun he palkkaavat täsmätyökykyisiä. Ja se, että ruvetaan puhumaan siitä, että voi saada 50-70 seurakunnat, jotkut tämmöiset yhteisöt voi saada täyden tuen tästä 100% tuen. Niin tämä on asia, jota pitää tuoda voimakkaammin vielä yrityksille, tietoisuus tästä. Ja sitten vielä se, mitä koska tämä täsmätyökykyisyys-termi on aika mielenkiintoinen, että sehän ei aina tarkoita, että se on 7-8 tuntia päivässä ja 5 päivää viikossa, vaan se voi olla osa-aikaista työtä.
vaikka 2 päivää viikossa, 3 päivää viikossa tai sitten lyhennettyä työaikaa. Eli tämän tietoisuuden levittäminen työantajille ja siltä osin on hyvä, että meikäläinenkin kun edustaa kauppakamaria, niin me ollaan tästä puhuttu, mutta mun mielestä meidän rooli tässä voisi olla vieläkin suurempi, että miten me levitetään. Meillä on kuitenkin jäsenistönä 22 000 yritystä, joka liikevaihdolla mitattuna vastaa yli puolta Suomen kaikista yritysten liikevaihdosta ja työvoimasta selvästi yli puolta. Että miten me saamme tämän tiedon meidän jäsenyrityksille, että mitä hyötyä voi olla. Mä toivon, kun saatte nämä materiaalit, ainakin mulla nämä on aktiivisia linkkejä, että pääsette katsoa. Mä en nyt rupea niitä avaamaan tässä, mutta nämä materiaalit, mitkä mä oon saanut, niin niissä on kaikissa varsin hyvät materiaalit työnantajille. Mutta tämä haaste, mikä meillä on, niin on tämä oppilaitosten yritysyhteistyö. Tämä ei ole pelkästään, tämä koskee niin yliopistoja, ammattikorkeakouluja ja toisen asteen ammatillisia oppilaitoksia, mutta sitten erityisesti näitä meidän erityistä tukea vaativien opiskelijoiden oppilaitoksia. Kuinka hyvin meidän alueen yritykset tuntevat ensinnäkin nämä, mä otin nyt tästä 6 tunnettua, että jos sieltä puuttuu joku oppilaitos, niin tämä on vain ote tässä näin, mutta tämä tietämys siitä, että ensinnäkin mitä koulutuslinjoja siellä on, käy tutustumassa näihin, mutta ennen kaikkea se, että yritykset pystyisivät ja tarjoaisivat harjoittelupaikkoja, opinnäytetyöpaikkoja, koska se on se matalan kynnyksen linja siihen, että voit kokeilla, että miten ja nähdä, miten opiskelija pärjää työelämässä. Ihan tämmöisiä päivän tai viikon työelämäjaksoja, ne olisi erittäin ansiokkaita ja motivoi myös opiskelijoita omien opintojen niin kuin eteenpäin saamisessa, mutta tämä on tuolla peruskoulussa on näitä TET-jaksoja, niin samantyyppisiä pitäisi enemmän olla, että voidaan tulla työpaikalle näkemään, mitä se sitten käytännössä on se työn tekeminen. Ja siltä osin, niin toi 23.5. tämä Job Shadow on yksi, voisi sanoa pieni, mutta kuitenkin merkittävä päivä, jotta yritykset ottaisi 1 päiväksi täsmätyökykyisen työpaikalle. Ja me esimerkiksi Hämeen kauppakamarina niin oltiin viime vuonnakin mukana tässä ja palaute oli tosi hyvä saada opiskelija meille näkee, millaista tämä kauppakamarin toiminta on. Ja toivon mukaan tämä tulee onnistumaan hyvin myös ensi toukokuussa. Eli tässä tämmöinen lyhyt yhteenveto ja enemmän sanoisin tätä meidän työnantajan vastuuta ja mahdollisuuksia. Kiitoksia. Kiitoksia Jussi. Juontajan ominaisuudessa nappaan ensiksi itse ihan ensin tähän kiinni, tähän sun, mitä Kari-Pekkakin kyllä nosti esiin, niin osa-aikatyö. Me ollaan niin sanotusti näissä piireissä totuttu tähän sunkin esittämään ajatukseen näistä suhdanteista, että valitettavasti se aika usein on niin, että tukea työllistymisensä tarvitsevat henkilöt niin on viimeisimpiä, ketkä työllistyy ja sitten kun alkaa taas näyttää suhdanteet heikommilta, niin ensimmäisenä, jotka sitten mahdollisesti joutuu sieltä lähtemään ja siinä on pelkästään jo paljon työtä tehtävää, että sitä saataisiin käännettyä ja mietin sitä, että voisiko tämä osa-aikatyö olla myös tähän jonkunlainen ratkaisu. Minkälaista roolia se voisi näytellä tässä niin kuin kohtaanto-ongelmissa
Suomi on edelleen niin kuin tämmöinen aika mustavalkoinen maa sen suhteen, että täällä tehdään joko, niin kuin itsekin mainitsit, että joko 100% töitä tai ei yhtään töitä. Mikä sun oma henkilökohtainen näkemys on, että millä tavalla että tätä voitaisiin lisätä, ja nyt mä puhun nimenomaan siitä, että tämmöisestä niin kuin vapaaehtoisesta osa-aikatyöstä, että ei niin, että sitä on pakko tehdä, kun kokoaikaista työtä ei saa tai jostain muista syystä joutuu, vaan että se niin kuin sopii ihmisen tilanteelle ja se sopisi sen työpaikan tilanteelle, että tehdään jollain tavalla osa-aikaista työtä, niin kerro vielä tähän vähän tästä, että mitä sä tästä ajattelet? No, tietysti se semmoinen syklisyys, eli otetaan erilaisia työtehtäviä ja toimialoja, niin nehän on muutenkin tämmöisiä, että otetaan vaikka matkailu hyvänä esimerkkinä, että tänään viimeksi oli aamu-tv:ssä taas Lapin matkailusta, niin sehän on osa-aikaista ja sielläkin vielä ne voi olla tunteihin sidottuja, mihin aikaan vuorokaudessa. Tämä on yksi semmoinen, ja tuo oli minusta hyvä ajatus, että se ei ole pakotettua, vaan se, että se voi soveltua henkilölle itselleen hyvin, että tiettynä aikana osittain tietysti opiskelijat oman taloudenkin takia käy, mutta ei näkään aina pakotettuna, vaan se, että se on osa sitä omaa elämää, mutta tämä on, me emme riittävästi niin kuin mieti, että kyllä se vaan on se vakituinen työpaikka ja tässä ehkä se semmoinen murros on varmaan jo tapahtunut, että se ei enää ole siis jopa nuorimmat ikäpolvet, niin ne ei halua sitoutuakaan enää siihen työpaikkaan niin että siis kyllä mä kuulen aika paljon tämmöisiä, että mä voin tulla, mutta mä haluan olla 3 kuukautta silloin ja silloin poissa. Ehkä mä otin vähän tätä downsizing, tämä on vähän sitä niin kuin suuntausta, mutta ehdottomasti työnantajan pitäisi ajatella, että heillä on työvoimareserviä, jota voi käyttää silloin, kun sitä tarvitaan, että se ei olekaan sitä vakituista, mutta tässä on vähän nämä asennekysymykset ja että miten se toteutuu, mutta kaupan ala nyt tietysti toimii aika lailla tällä systeemillä, mutta me koetaan aika usein, että se on ainoa vaihtoehto sitten työntekijöille, mutta tuossa oli mun mielestä hyvä tuossa Kari-Pekallakin, että kun nämä 65-vuotiaat, niin niitähän näkee tällä hetkellä, että silloin kun on ruuhka-aika kaupoissa, niin siellä näkyy sitten eläkeläisiä töissä. Ja olisi hienoa nähdä sitten myös täsmätyökykyisiä silloin, kun on se tarve. Ja tämä meidän pitäisi niin kuin ymmärtää, että se voi olla, että se 15 viikkotuntiakin on jo ihan riittävä. Että se on jo se, että on työelämässä mukana, että asenteiden muutosta. Kyllä, kyllä. Ja sinänsä kyllä nämä sun terveiset ja pääviestit oli kyllä musiikkia varmasti meidän kaikkien korville ja toisaalta myös osoittaa sen, että työtä on vielä jäljellä, että työpaikat ihan niin kuin näistä perustukimuodoista, palkkatuesta, työolosuhteiden järjestelytuesta vielä liittäisi ja niin kuin tietäisi enemmän. Tuonne on chattiin Paula Huttunen useamman linkin ja kommentin laittanut, ja tässä on hänen viimeisenään on myöskin tähän ennakoivasta työn muotoilusta, mistä hän on kirjoittanut tänne, että miten työyhteisöä sen ratkon rinnalla voidaan ottaa sitten työpaikkaan mukaan siihen tehtävien rakentamiseen ja hakea sitä semmoista, että useammin niistä tehtävistä, jotka niin sanotusti jää aina tekemättä, niin mistä voi sitten kasata sen yhden toimenkuvan. Ja sitten täällä on myös näköjään linkattu artikkeli osa-aikatyöhön liittyen, niin käykää sekin katsomassa tuolta chatin puolelta. Mutta tässä vaiheessa, Jussi, lämpimät kiitokset tästä sun hyvästä esityksestä ja koostetusta esityksestä. Me aletaan olla siinä vaiheessa, että me aletaan pikkuhiljaa päättelemään tätä meidän webinaaria. Tuossa vielä lopuksi sinne tulee toinen mentikysely, joka oli sitten tietysti vastaus tähän, että miten teidän aamupäivälle asetetut odotukset on täyttyneet, mutta Petteri, sulle antaisin nyt tämmöisen vähän niin kuin päätöspuheenvuoron tämän sisällön osalta tähän lopuksi. Oi.
Jussille haluan ensinnäkin suuret kiitokset tuosta puheenvuorosta ja jälleen kerran niin kuin mietin, että tämä on yhteinen asia ja kuinka tärkeää on toi, mitä toit esille. Puoli ja toisin ymmärretään niin kuin toiminnan logiikka, että ollaan sitten työllisyyden edistämisessä tai vammaisjärjestöissä tai oppilaitoksissa duunissa, niin ymmärretään, mitä siellä yrityksessä tapahtuu ja mitkä asiat niin kuin siellä vaikuttaa, estää ja edistää jotain osatyökykyisten, täsmätyökykyisten palkkausta tai erilaisten työaikojen käyttöä tai muuta. Ja näähän ei ratkea muuta kuin semmoisella jatkuvalla keskustelulla, minkä mä tänne kirjoitin, että olkaa me kaikki, jotka tätä työllistämistyötä teemme ja työpaikat, niin keskustellaan niistä mahdollisuuksista, mitä löytyy. Ja ajatuksista, ettei se aina ole semmoinen mustavalkoinen tilanne ja pakko, vaan että on paljon sitä kirjoa siinä välissä. Ja toi tietysti, millä Jussi aloitit tuon esityksen, tämä asenne ja halu tehdä työtä, että kyllä tässä niin kuin nuorison kasvattajana tuntee piston sydämessään, että mihin suuntaan on menossa, mutta ehkä tämä on niin kuin sitä muutosta, mistä myöskin pitää keskustella, että millä edellytyksillä ja minkälaisia toiveita, haluja, ajatuksia erilaisilla ihmisillä sinne työhön tullessaan on ja työtä hakiessaan. Että trendejä on varmaan moneen suuntaan. Samaan aikaan me luetaan lehdistä, kuinka hankala on ollut saada kesätöitä esimerkiksi tai vastaavia nuorilla, ja että sitä työhalukkuutta on, mutta sitten ei löydy sitä sopivaa työtä ja työpaikkaa. Ja kyllä mä koen, että meitä välittäjiä sitä tarvitaan tässä ja keskustelun käyjiä. Ja en mä tuossa kokoavasti sanoa nyt, molemmat esitykset täydensi hyvin toisiaan mun mielestä. Puhutaan työkyvystä, työllistymisestä, siitä, että se lasi olisi täynnä niin kuin sen merkityksen kannalta sille ihmiselle ja tekijälle ja sen hyödyn ja työpanoksen kannalta sitten sille työpaikalle. Niin tämähän on varmaan se, mistä tämän aamupäivän aikana on niin kuin keskusteltu, ja jokainen ottakoon siitä sitten itselleen ne palaset, mitä siellä tarvii. Yhdyn myös siihen ajatukseen, jonka joku esitti tuossa, että taisi olla Jussi, joka sanoi, että levitetään myöskin, tästä tulee tallenne tuonne Vatesin YouTube-kanavalle, levitetään sitä tallennetta, katsotaan sitä vaikka yhdessä siellä työpaikalla, mietitään vähän moneen suuntaan näitä työkyvyn asioita ja mietitään moneen suuntaan näitä työllistymisen ja työllistämisen mahdollisuuden asioita. Kyllä vaan, ja vaikka se ei ole ollut nyt tämän tilaisuuden aihe varsinaisesti, niin tuonne chattiin on Paula Huttunen kommentoinut tästä työllistymisen palvelujen siirtymisestä kunnalle, että se on ilman muuta nyt sitten taas se semmoinen uudenlainen kuvio, mikä meillä kaikilla on edessä, että miten tätä työllisyyden hoitoa tässä maassa ylipäätään organisoidaan ja mitä se vaikuttaa, kun se sinne kuntiin siirtyy, miten se vaikuttaa esimerkiksi siihen oppilaitosyhteistyöhön ja loppujen lopuksi tietysti sinne yritysyhteistyöhön. Hyvä, mutta te olette saaneet tuonne chattiin vielä kertaalleen nämä muistutukset materiaaleista ja palautekyselystä, ja saatte sitä kautta sitten ne palautekyselyn kautta ne materiaalit itsenne, ja tosiaan sitten tallenteen tulemisesta, ja oikeastaan tässä vaiheessa nyt ihan lopuksi muistutan vaan siitä, että tämä meidän monimuotoisuuden teemaan liittyvä webinaarisarja jatkuu 10. päivä huhtikuuta seuraavalla osiolla. Tervetuloa silloin myöskin sinne kuulolle. Ja nyt kun vielä ihan viimeisenä katson tuon mentin tuosta, niin suuri osa teistä on tullut siihen tulokseen, että teidän omat odotuksenne tästä tilaisuudesta toteutuu, ja se on ilman muuta hyvä, se kiitos siitä myöskin kaikille osallistujille. Kiitokset vielä meidän puhujille ja Petterille myöskin näistä kommenteista. Jussi, et ole aikaisemmin meidän tilaisuuksissa ollut puhumassa. Todella hienoa, että me saatiin sut tänne mukaan ja ottaen huomioon, että kuinka laajaa yrityskenttää edustat, niin tosi oli hieno kuulla sun omia ajatuksia tästä. Vaiheessa ei muuta kuin 6. kevään virallinen päivä, kun on 6. maaliskuuta meneillään, niin hyvää alkavaa kevättä kaikille, ja palataan sitten asiaan viimeistään silloin 10. päivä huhtikuuta. Kiitoksia. Hei hei. Kiitos.